Moikka kaikille ja oikein ihanaa vappua myöskin. Tervetuloa tänne VuPuTV-kanavan pariin ja tänään pelataan vähän hauskempaa peliä nimittäin Work at Pizza Place. Mä oon tätä aikaisemminkin pelannut, mutta mä ajattelin, että tää voisi sopia tähän vapputeemaan, joten lähdetään saman tien pelaamaan. Jahas, mun näköjään vaihtuukin tää hahmo tässä näin niin kuin ihan koko ajan. Aloitetaan hommat, aiku osuu hyvin. Ei ihan osu. Hei, mihin tää kaveri lähtee? Ei. Okei, puolet tippu pois. Ei se mitään, toi ei ollut mun heini. Mä lähden saman tien täältä ajelemaan. Tossa lukee nyt juu, koska mä vastasin tänne chattiin, että mä kuvaan tätä. Oi, pientä slaidausta. Ei se haittaa, vielä pysyttiin kuitenkin tiellä. Tää on tää työturvallisuus, on ihan, oi, sivuseikka. Vedettiin rekan läpi. Ei värähdä ilmekkää tossa. Noni. Tässä on mun työpaikka. Mennään tänne. Oho, ei ihan mereen osunut. Mulla oli jossain kohdassa pyydetty pelaa tätä uudelleen tätä peliä, mutta tästä on nyt aikaa kulunut, kun mä oon viimeksi tehnyt tästä videota ja mä ajattelin, että no nyt vois koklaa, koska täällä on varmaan uusi... Mihin mä menin? Mä menin tänne liukuhihnalle. Pääseekö mä pois tästä? Yritän vielä uudelleen. Ei. Oi, mitä mä menin tekemään? Okei. Ei pidä mennä lähemmäksi liukuhihnoja, otetaan aika lisää. Hei, täällä on hyviä tällaisia emojiita. Katsotaas mitä näistä... Mikäs toi on? Okei, se oli vilkutus. Lisää. Oi, iloinen naama. Mentäs se työ siellä pizzerias, palataan takaisin. Vähän harhauduin. No niin, täällä on kiekat asiakkaat. Kysytään täältä, haluuks tää pepperoni pizzaa. Okei, hiljasta on. Ei vissiin pepperoni maistu. Selvä. No. Ne vielä miettii, mitä ne haluaa. Mä menen sillä välin kävelee tähän näin. Kengät jalassa. Okei, kysytään toisella tavalla. Mitä haluaisit syödä? Tästä voi painaa näitä. Mä otin nyt ton limun tonne. Okei. Lähti menemään. Menikö tää nyt niin kuin pitikin? No mä tulin nyt tänne keittiön puolelle. Täällä on kaikki tämmöset kokkivaatteet. Mä en saanut. No, mä laitan nää limut tänne linjalle. Ei ku hei, katos, nythän mä sainkin ne kokkivaatteet. No niin, okei, nyt ollaan täällä työn touhussa. Mä otan täältä näitä pizzapohjia, lätkin näihin näitä täytteitä. Mä en tiedä mitä mä teen, mutta ei kai siinä. Mä teen vähän erilaisia. Ei se ollut ehkä ihan kunnossa. Laitetaan tohon vielä tommonen. Oliks toi makkara, en mä tiedä. Salami. No niin, siellä se nyt menee. Toi pitää ottaa pois. Mä paan sen tonne. Se oli ilmeisesti ihan kypsä. Mites tää? Pannaan sekin tonne. Not cooked! Oh, se oli raaka. Hyvä. Ei voi onnistua toisella kerralla. Noniin. Nyt rupeaa käymään tiukaksi. Kattokaa, täällä on useita pizzoja kuumana. Tässähän saa olla ihan kärppänä, kun kattelee näitä pizzoja. Hetkinen! Kenen ravintolassa mä oon muuten töissä tai pizzeriassa? Tossa oli joku tommonen kuva, katotaas. Toi. Mitä siinä lukee? Ketkä nää on? Okei, mä en saa siitä selvää, vaikka mä yritin zoomata. No ei sillä ole kai niin merkitystä, kenen luona me ollaan täällä hommissa, mutta joka tapauksessa tuot kuuluu tuot luukusta. Joku kirjoittaa, että okei, okay, bye. No, se oli varmaan täällä toisella puolella. No niin, jatketaan hommia. Joo, mä luulen, että mulle riittää nyt tää puoli. Ei, mä haluun pois nää taikinat käsistä. Laitetaan ne takaisin tonne noin. Kukaan ei huomannut, että mä koskin noihin kaikkiin taikinoihin, mitä tossa oli. Okei, mennään tänne. Täällä on pukukoppi. Täällä voit muuten vaihtaa itsellesi uuden ulkomuodon. Ja sen mä aion nyt tehdäkin. Valkataan ekana päämuoto. Se on hyvä, kun sä menet pukukoppiin, niin sä voit vaihtaa oman pääskin. Mahtavaa, katsokaa, vähän neliskanttistakin sais. Tossa olisi nyt pyöreetä. Olisiko toi pyöree hyvä? Mennään housuihin. Mikä olisi hyvä? Oho, pinkit, rikkinäiset farkut. Sopii hyvin pizzeriaan. No ehkä nää on näitä vapaa-ajan asuja. Vihreät? Ei, tuo liikaa mieleen ton pizzerian. Noi taitaa olla mun omat farkut. Me otetaan tämmöset, nää on kivat. Kiva lähteä yöpaidassa ulos täältä. Sitten tarvitsisi löytää varmaan paitakin, mikä soveltuisi tähän alaosaan. Olisiko toi? Mikä toi on? Marsu.
Okei, tää on vähän turhan koulupukumainen. Let's see, mikäs tää on? Ihan valkoinen basic paita, otetaanko tämmönen? Otetaan tämmönen ja mennään sitten, tää on hatut. Oo, mitkä kivat kuulokkeet tai tommoset mitään korvalaput. Korvalappustereot, mitä noin nyt voisi olla? Hair, mennään ottaa täältä tukka. Mitäs otettais, mitäs, okei. Liian vihreä, ei sitä. Tässä olisi tämmönen erittäin värikäs. Sopisi hyvin kyllä tähän vappuun tää näin, mutta mä luulen, että me otetaan vielä jotain muuta. Kattokaa. Nyt on pää tulessa. Tää sopii hyvin. Otetaan tää, mutta pitäisikö tähän kuitenkin hiukset laittaa? Hetkinen. Muuten tää saattaa näyttää vähän punkkarihenkiseltä, mikä ei nyt sinällään haittaa, mutta otetaan kuitenkin tuohon vielä hiukset alle. Hetkinen, saaks mä täältä valittu sitä uudelleen? Jos mä otan uudelleen tämän valikon. Joo, noin. No niin, sieltä tulikin tommoset hiukset. Otetaan noin. No niin, looking good. Näyttää hyvältä. Hei, paycheck. Mitä ihmettä? Mulle maksetaan nyt tää rahaa ja mistä maksetaan? Mä oon mitään tehnyt täällä. Ehkä enemmänkin aiheuttanut harmia, mutta hei, nyt mulla on nää yöpaidan vaatteet. Mä menen tänne tiskin taakse. No niin, palvellaan välillä. Minkäslaista pizzaa sais olla? Okei, tommosta näköjään, mikähän ton nimi on, ei mitään käryä. Mut mä menen nyt tänne keittiön puolelle, koska täällä oli kivompaa. Ja itse asiassa mennään katsoa tänne linjasto, onks täällä valmiina jotain? Ei täällä on mitään, kukaan ei oo tehnyt mitään. Ei voi lähteä viemään pizzaa. No mä otan nää laatikot tähän valmiiksi. Okei, tää saattoi olla virhe ottaa tää tuliliekki päähän. Tää voi vähän estää näkyvyyttä, mutta ei se mitään, katsotaas. Tuleeko sieltä niitä pizzoja? Mä odotan jo täällä päätulessa. Joo, ei malta odottaa pizzaa kehiin. Hei, äkkiä nyt. Okei, ehkä täällä ei tapahdu mitään, jos ei itse mene tekemään noita pizzoja. Pitäis varmaan mennä. Tässäkin on ihan kiva kyllä. Kuka tää Vito on muuten tässä seinässä? Onks tää joku pelaaja? Ehkä tää on joku huippupelaaja, joka on selvittänyt tän pizzerian arvotuksen. Hei, nyt tänne tuli. Oi, meni lattian kautta vähän sen. Ei se niin haittaa. Täällä on varmaan desifioitu lattiat. Laitetaan toi nyt hetkinen. Tohonhan toi kuulukin. Mähän laitoin ihan väärää kohtaa taas ton. No niin, otetaan ne täältä näin vastaan. Onpas mä tehokas. No niin, nyt lähettiin. Oi, oi, oi. Mä ajoin ehkä jonkun päältä. Saatto vähän osuu. Okei, mutta mulla olisi nyt tässä keikka. Mun pitää viedä tänne tää limu. Joku on tilannut. Noniin. Siellä. Cool. Aha, kaveri haluukin jo lisää. No, se haluu vieläkin lisää. Silmät kiiluen. No ei auta muu, kun lähtee hakemaan lisää limua. Mut hei, kattokaa, tässä on mun talo. Näyttääpäs ankealta. Täällä ei ole mitään sisää, pelkkää kiveä. Ja, no, ei tarvii viihtyä kotona. Tässä voi viihtyä pizzerias. Katsotaan, täältä mä voin sisustaa mun taloa, mutta mulla ei ole riittävästi mitään, millä mä ostaisin. Mut hei, on mulla tämmönen täällä. Täällä on näitä kolikoita. Mutta mä luulen, että mulla ei ole mahdollisuutta vielä tonne hankkiin mitään, joten pitää mennä hommiin. Noin liekit tulee ulos tosta katosta näköjään. No niin, ei muuta kuin back to work. Hei, mitä? Onks mun riittävästi, että mä saan ton? Mulla on siis tää pikkuhaussi. Mä tarviin tän vähän isomman, mut ei, en mä saa vielä sitä. Mun täytyy nyt mennä tekemään work. Ei auta muu. No niin, täällä ollaan. Työpaikan pihassa. Sisään vaan. Tosta pizzaa kehiin. Okei. Laitetaan vähän tuohon lattialle sitäkin. Noin. Tuosta. Nyt mulla on täällä pizza. Lähetään kärrään. Mitä tossa tapahtui? Mitä ihmettä? Mikä täällä on hätänä? Tää itkee täällä näin. Joku itkeskeliä. Se meni tonne dumppiin. Mä en tiedä mikä paikka se on. Okei, tää kysyy multa, että haluuks mä lopettaa tutoriaalin. Kyllä mä haluun, koska mähän tiedän ihan liikaa näistä ohjeista. Aa, tossahan toi lukee. Tää on siis Builder Brothers Pizza. Hyvä tietää, onks nää jotain kehonrakentajia vai onks nää rakennusmiehiä. Mä en tiedä mitä nää on, mutta oli mitä oli. Tähän pitää viedä pizza. Se on siinä. Tää oli tämmönen niinku
heittokeikka. Okei, tää itkee vieläkin. Mikähän siellä on hätänä? Pizzaa ei varmaan syönyt. Viedään tää tänne. Mitä? Okei, se oli nopea. Vetäs oven suoraan naama edestä kiinni. Mitä sitä turhia jäädään juttelemaan, kun on nälkä? Okei, mut huomaatteko te nyt, mikä vauhti mulla oi suoraan tuohon tiileen päin? No, ei käynyt mitään. Eikä tää edes mun auto. Okei, mun pitäisi saada palkan korotus vai? Niinkö se sano? Oi, jos pahitteeksi, niin mä saisin vähän paremman talon tässä. Tässä pelissä. Hei, mikäs paikka tää nyt oli? Tää kiinnostaa. Oi! Disko! Nyt lähti! Kaikki mukaan. Mä oon suorastaan tulessa täällä tanssilattialla. Kattokaa nyt mun yöpaidas. Hei, mitä? Sä voit hankkia täältä emojipäkin. Ei, kiitos emojipäkkiä nyt. Hei, paitsi että otetaan täältä näitä vähän muuveja. Tuolta shuffle. Kivat tossut, by the way. Mut mä luulen, että me lähdetään nyt täältä diskosta, koska täällä oli vähän apea tunnelma. Täällä ei ollut muita tanssijoita, niin ehkä toi on yksinään vähän sinällään tylsää. Hei, oi, ei. Oho. Oi. Vähän puuhun osu. Ei haittaa mitään. Mennään tänne omalle talolle. Mikä tää on? Hei, täällä on joku piknikkikori. Okei, no se siitä. Ei siinä ollutkaan mitään kiinnostavaa. Mut mikäs tää nyt on? Okei, onks tää joku, että sä voit Robuxeilta taas jotain ostaa? Ei osteta mitään. Lähetään saman tien pizzeriaa tästä näin. Mennään. Ei, mitä ihmettä. Ei, suoraan naama edellä asfalttiin. No hei, suoraan vaan. No niin, mun jäi auto jäi puuhun. No niin. Ei se mitään, onneksi saa uusia. Ai, täällä on joku muukin parkkeerannut yhtä hienosti. Hei, täällä on tämmönen skootteri. Mitäs tää oli? Ai niin joo, tämähän oli kallis. Kallis kuin mikä, ei oteta sitä, vaan mennään tänne näin hommiin. Koska mä haluan päivittää sen mun talon, niin siirretään täällä pikaseen näitä pitsoja ja limuja. Noin. Mä oon ihan tosissani nyt tän jutun kanssa. Hei, mitä? Paycheck! Näin nopee! Mä siirsin pari pizzaa. Okei, tää on tehokasta. No ei se mitään, laitetaan tosta noin, niin tulee hyvä mieli itsellekin. Toi tosta vielä laatikkoon. Ja tonne noin. Ja nyt viedään se. Noin. Hyvä. Saankohan mä muuten nyt jo hankittu sen mun talon? En malta odottaa. Nyt vaatetaan täältä joku auto. Tosta noin. Upgrade house. Hei, nyt riittää. Nyt me painetaan tosta. Jes, mä sain isomman talon. Miltähän se näyttää? Tossa. Siinä oli mun vanha, tässä on mun uusi. Okei. Tulihan siihen nyt ehkä metrikoko lisää noihin reunoihin. Et mieletön parannus. Varsinkin kun siellä ei ole sisällä mitään. Tänne tuli näköjään muita pelaajia. Mä kirjoittelen tuolla moita. Okei, mä tein ehkä vähän tylysti, mä ajoin tosta ohi, mutta mulla oli tää pizza, mä ajattelin, että mä vien tän. Okei, siellä oli ilmeisesti omakin keikka, no ehkä mä sitten kehtaan jatkaa mun matkaa tänne näin. Elikkäs tähän piti viedä. Täällä odot, oi! Oi. Hei, tää on taas tää naamari. Tämähän oli siinä Breaking Storissakin. Otetaan pienet tanssit tähän väliin. Ahkera työntekijä tulee tänne tanssimaan tähän tehtaan eteen. Siellä kysytään, että missä mä asun. Ja mä yritin tuohon kirjoittaa, että mä vien sut sinne, mutta ei ihan onnistunut. Hetkinen, mitä nyt tapahtuu? Tuo ajo päältä. No, joka tapauksessa mennään saman tien tänne mun talolle. Ja täällä on taas tää mun chesti. Annas toi kiinni tosta. Otetaan itse asiassa tosta ruksista toi pois, niin se ei ole tossa tiellä. Näin. Tai no, en mä tiedä haittaako se ketään se chesti. Mä laitankin sen tonne nurkkaan sittenkin. Tohon takaisin. Se oli hyödyllistä. Mä kirjoitan tänne näin, että viihtyisä vai mitä? Täällä ei voi edes istua, ellei halua istua sit ihan tossa lattialla. Voi olla vähän kovaa. No, täällä on kovat oltavat tässä mun talossa. Parempi olla tuolla omalla työpaikalla. Ilmeisesti kuitenkin tänne saatiin porukkaan mukaan, vaikka ei täällä ole mitään missä oleskella. Mut niin kuin näkyy, niin täällähän olikin jo yksi pelaaja, joka näyttää esimerkkiä, miten voi tulla lämmin tunnelma. Joten eiköhän pistetä tanssiksi sitten täällä näin. Kiva, että mulla on nämä yöpaidan vaatteet. Oisin ehkä voinut tehdä toisenlaisen valinnan, mutta ei.
tällä mennään ja tää sopii hyvin vappuun. Mutta näihin kuvia ja tunnelmiin mä rupean lopettelemaan tätä videota. Me nähdään taas seuraavilla videoilla. Kiitos kun olit mukana. Oikein ihanaa vappua kaikille vielä. Moi moi!